Porvoossakin kuuluu. Laittakaa tosiaan siihen chattiin vaan kysymyksiä ja kommentteja, ja jos tekniikan kanssa jotakin ongelmia, niin voi niitäkin kokeilla ratkoa. Mutta aloitellaan. Joo, aloitellaan. Tervetuloa pedagogiseen nettikahvilaan. Ollaan täällä Oulussa, Valtteri Tervaväylässä, ja meidän tarkoituksena on käydä läpi tämmöistä toimintakykyarvio.fi-palvelua ja pohtia sitä, että miten sitä voisi hyödyntää oppilaanohjauksen tukena. Minä olen Puusaaren Anna-Kaisa ja olen Tervareitti-hankkeen projektipäällikkö ja opinto-ohjaaja täältä Valtteri Tervaväylästä. Ja minun nimi on Veli-Pekka Nitovuori ja opettajana ja projektityöntekijänä täällä Valtteri Tervaväylässä. No niin, lähdetäänpä vähän katsomaan, että mikä tämä meidän palvelu on ja minkälaisia tausta-ajatuksia sillä on, mutta oliko sulla... Joo, eli tämä meidän nettikahvila-webinaari on valittu tämmöiseen Erasmus Plus All Aboard-hankkeeseen. Ja tuolla kannattaa käydä tuolla kotisivulla, hankkeen kotisivulla. Siinä on tarkoituksena etsiä semmoisia uusia innovatiivisia ratkaisuja inklusiivisen koulunkäynnin tueksi ja myös niiden jakaminen. Kannattaa käydä tuossa osoitteessa. Ja tosiaan tämähän tulee tämä nettikahvila tallenteena sinne valtteri.fi kautta nettikahvilasivulle, että sieltä pystyy sitten jakamaan, jos jollakin vaikkapa työkaverilla jäi nettikahvila, ettei päässyt tähän nyt osallistumaan, niin sieltä voi katsoa tallenteena sitten. Joo, eli lähtökohtia toimintakykyarvio.fi-palvelulle niin tuli oikeastaan tämmöistä Tervareitti-hankkeesta, joka täällä Valtteri Tervaväylässä oli käynnissä vuosina 2015-2017. Ja Tervareitti-hankkeen tavoitteena oli tukea erityistä tukea tarvitsevia yläkoululaisia nuoria siirtymässään toiselle asteelle. Ja tavoitteena oli kehittää ohjausmalli lisätukea tarvitsevan oppilaan ohjaukseen ja löytää keinoja tunnistaa niitä tuen tarpeita, jotka ovat keskeisiä siinä siirtymävaiheessa, ja saattaa myöskin sitten ne tuen tarpeet sen vastaanottavan koulutuksen järjestäjän tietoisuuteen, jotta se tuki sitten voidaan myöskin mahdollistaa sitten toiselle asteelle siirtyessä. Ja meillä tästä ohjausmallista niin oli merkityksellisenä osana tämmöinen vertaisryhmä, johon koottiin nuoria eri kouluista yhteen, ja he saivat yhdessä pohtia tulevaisuuden suunnitteluun liittyviä ajatuksia ja saivat sitten lisää ohjausta yksilöohjauksen ja vertaisryhmäohjauksen muodossa omaan siirtymäänsä. Ja yksi sellainen tavoite oli tuoda paremmin nuorten toimintakyvyn vahvuudet ja haasteet näkyväksi ja tunnetuksi sen siirtymän suunnittelun helpottamiseksi. Ja tämän vuoksi me lähdettiin kehittämään tämmöistä toimintakykyarvio.fi-palvelua, minkälaista ohjauksellista tukea nuoret sitten tarvitsevat. Tuossa näette nyt meidän ohjausmalli, eli se siinä näkyy ehkä vähän pienellä, mutta se on nyt lopputulema siitä, että miten näiden nuorten kanssa, kun 2 pilotin voimin tehtiin töitä ja seurattiin sitä heidän viimeistä kouluvuottaan ja siirtymään, niin minkälaisia havaintoja ja kokemuksia nuorten kanssa tehtiin. Ja tämä meidän ohjausmalli, mikä tässä nyt näkyy, niin soveltuu kaikista parhaiten oppilaalle, joka syystä tai toisesta tarvitsee lisää ohjausta. Voi olla, että se oma itsetuntemus ei ole vielä kovin vahvistunut ja oma suunta on hakusessa, tai voi olla, että nuorella on koulunkäynnin kanssa haasteita, koulunkäyntiin kiinnittymissä haasteita tai sitten jotakin muita omaan toimintakykyyn liittyviä esimerkiksi haasteita. Ja meidän tämä ohjausmalli perustuu semmoiselle positiiviseen psykologiaan nojautuvalle ajatukselle siitä, että se nuoren
kohtaaminen on se kaiken keskiö ja sille yksilöohjaukselle tässä meidän mallissa annettiin sijaa. Ja siinä tarkoituksena on tutustua siihen nuoreen ja hänen siihen koko elämäntilanteeseensa, missä hän siinä yläkoulussa on ja löytää niitä kiinnostuksen kohteita ja unelmoinnin kohteita ja kirkastaa asioita, jotka hänelle ovat tärkeitä. Ja keskiössä siinä ohjauksessa on se, että tunnistetaan niitä nuorten vahvuuksia ja voimavaroja, joita nuoret eivät välttämättä itse siitä omasta elämänpiiristään löydä. No, toinen sitten vaihe on tuossa tuo toimintakyvyn arviointi, johon tämä meidän webinaarikin ennen kaikkea kiinnittyy. Ja sen tehtävänä tässä meidän ohjausmallissa on kuvata sitä oppilaan toimintakykyä laaja-alaisesti niin, että sen oppilaan oman näkemyksen kuulemiselle tulee tilaa ja sitten toisaalta myöskin huoltajat ja opettajat pääsevät vuoropuheluun oppilaan toimintakyvystä. Ja siinä yhteisessä keskustelussa sitten tulee myöskin näkyväksi paremmin niitä arjessa tapahtuvia onnistumisia ja vahvuuksia, asioita, jotka toimivat siinä oppilaan arjessa hyvin, mutta myöskin sitten tuen tarpeita, joita täytyy sitten huomioida esimerkiksi alavalinnassa tai sitten koulutuksen järjestäjävalinnassa ja suunnitella sitten siihen omaan toimintakykyyn perustuen sitä sopivaa pedagogista tai kuntoutuksellista tukea. Kolmas tuosta on tuo vertaisryhmä ja meidän havaintoja tuossa hankkeen aikana oli se, että varsinkin tämmöiset tukea tarvitsevat nuoret niin lähikoulussakin ovat aika usein yksinäisiä ja heillä voi olla kaipuuta kuulua johonkin ryhmään ja olla omia itsenään vertaistensa joukossa. Ja meillä oli tämmöisiä toiminnallisia vertaisryhmiä, joihin nuoria sitten kokoontui eri lähikouluista ja heidän kanssaan käytiin sitten oppilaanohjauksellisia teemoja ja sitä omaa tilannetta läpi yksin ja yhdessä ja sitten tavallaan se ryhmä tuki sitten sitä nuorta siinä siirtymävaiheessa ja sieltä löytyi uusia ystäviä ja sitten myöskin pohja harjoitella sitä irtaantumista sieltä kotoa ja sitten niitä sosiaalisten ja tunnetaitojen harjoitteluun oli sitten aikuisia myöskin siinä käytöstä. No, neljäs vaihe on hyvin tyypillinen, eli sopivien opintovaihtoehtojen löytäminen ja ne tietenkin rakentuu sieltä kiinnostuksen kohteista käsin ja tässä sopivien opintovaihtoehtojen löytymisessä me ollaan pidetty tärkeänä, että meillä on semmoinen vankka tuntemus siitä oppilaan toimintakyvystä ja siihen liittyvistä myöskin haasteista ja vahvuuksista, jotta voidaan sitten puntaroida niitä oikeita vaihtoehtoja ja päästä tuohon kohtaan 5, eli siihen sopivan opiskelupaikan valintaan. Ja meidän kokemus on se, että nämä nuoret kaipasivat hyvin paljon semmoista konkreettista kokeilua ja mahdollisuutta tutustua erilaisiin opintovaihtoehtoihin ja paikkoihin ihan käytännön kautta. Ja heille järjestettiin paljon tutustumiskäyntejä ja koulutuskokeiluita tosi erimuotoisesti. Ja sitten näin ollen saatiin varmuutta siihen päätöksentekoon ja vältettiin semmoisia hutilyöntejä. Tuo 6. kohta on tuolla tuo nivelvaiheen tuki, eli tavallaan vähän pidempään seurattiin nuorten siirtymää siihen vastaanottavaan laitoksiin ja oltiin rinnalla kulkijoina siinä matkalla ja katsottiin, että myöskin ne opinnot sitten lähtee sujumaan hyvin ja sinne päästään mukavasti siellä alkuun. Ja tuo nivelvaiheen yhteistyön kautta sitten myöskin voitiin hyvin siirtää sitä toimintakykytietoa sinne vastaanottavaan oppilaitokseen ja käydä ihan arjenkin tasolla niitä pedagogisia ratkaisuja, joita on hyvä huomioida siinä sitten opintojen alkaessa. Ja tämä on oikeastaan semmoinen yksinkertaistettu ajatus siitä, että miten nuorta voidaan tukea tässä siirtymävaiheessa. Ja keskeistä siinä on se, että nuoret saa sitä sosiaalista tukea siinä elämänvaiheessa myöskin perheen ulkopuolelta ja sitten toisaalta,
että hän on itse osallisena vahvasti siinä omassa opintopolun suunnittelussa ja myöskin se oman toimintakyvyn arvioimisessa. Tämä ohjausmalli löytyy tuolta www.omatervareitti.fi-sivulta. Ja tosiaan niin Tervareitti-hanke päättyi tuossa vuoden vaihteessa, niin nämä sivut ei hirveän kauan enää välttämättä pystyssä ole, mutta ainakin vielä pitäisi toimia, että käykää sieltä tutustumassa sitten tähän ohjausmalliin tarkemmin. Ja toimintakykyarvio.fi on sitten, niin kuin Anna-Kaisa tuossa kertoi, osa sitä ohjausmallia ja se toimintakyvyn kuvaaminen nähdään tosi tärkeäksi pohjaksi sille oppilaanohjaukselle. Ja se onkin meidän pääaiheena nyt tänään. Joo, meillä toimintakykyarvion pohjana on tämmöinen kansainvälinen ICF-luokitus, eli toimintarajoitteiden ja terveyden kansainvälinen luokitus, joka on tämmöinen kansainvälinen luokituspohja, jolla voidaan kenen ja tahansa ihmisen toimintakykyä ja vahvuuksia ja toimintarajoitteita kuvata. Ja me haluttiin tälle meidän palvelulle jonkunnäköinen tämmöinen kestävä ja luotettava pohja, ja niinpä me käytettiin tätä ICF-luokitusta sitten tämän työkalun pohjalle, ja meillä oli siihen ICF-asiantuntija käytössä sitten auttamassa tuon luokituksen soveltamisessa ja käyttöönotossa. Ja pääpiirteissään se ajatus on siitä, että sitä oppilasta tarkastellaan hyvin laaja-alaisesti ja on tärkeää kuulla erilaisia ääniä siitä oppilaan ympärillä toimijoilta, että miltä se oppilaan toimintakyky näyttää esimerkiksi kotona ja koulussa tai sitten vaikka asuntolassa asuessa. Ja ajatuksena on se, että sitä toimintakykyä katsotaan laaja-alaisesti kokonaisuudessaan niin, että ei olla kiinnostuneita pelkästään niistä tuen tarpeista tai haasteista tai vioista, mitä siinä oppilaassa ilmenee, vaan ollaan myös kiinnostuneita siitä, että mikä toimii hyvin ja mistä voidaan olla iloisia ja missä voidaan nähdä myöskin edistystä siinä omassa toimintakyvyssä. Ja tuo ICF antaa tämmöisen yhteisen kielen eri toimijoille ja myöskin semmoisen yhteisen ymmärryksen siitä toimintakyvystä ja siitä, että se saattaa näyttäytyä eri tilanteissa erilaisena ja eri ympäristöistä. Oppilaskin voi käyttäytyä esimerkiksi hyvin eri tavoin, ja sitten kun päästään siihen yhteiseen keskusteluun, niin tavallaan se oppilaan toimijuus tulee näkyväksi mahdollisimman monesta näkökulmasta. Ja keskeistä tässä on myöskin se, että se oppilas itse niin kuin arvioi ja kuvaa sitä omaa toimintaansa erilaisista tilanteista ja erilaisista ympäristöistä. Ehkä semmoinen yksi parhaista jutuista tuossa, että tässä on tuo ICF-luokituspohjana on se, että ei esimerkiksi diagnoosin tai vamman perusteella tehdä johtopäätöksiä siitä toimintakyvystä, vaan nimenomaan sen, että miten se arjessa näkyy se toimintakyky. Ja sehän on se merkityksellinen asia. Ja tosiaan niitä lähtökohtia tälle toimintakykyarvio.fi-palvelulle, niin kuin tuossa tulikin ilmi, että niitä vahvuuksia ne on saatava näkyviin ja niitä, kun toimintakyvyn kuvauksen tekee tällä työkalulla, niin niitä kyllä kaikille löytyykin. Ja monesti tulee semmoisia vahvuuksia, että niitä ei ole välttämättä aikaisemmin osannut ajatella. Ja nuoret tarvitsevat tosi paljon aikuisten apua ja tukea siinä, että he löytävät itsestään niitä vahvuuksia ja he tunnistavat niitä asioita, joita he osaavat. Ja joskus se on niin kuin hyvä kotiväeltäkin kuulla niistä omista vahvuuksistaan siinä murrosiän kynnyksellä, että tavallaan tuo vahvuuksien läpikäyminen ja keskustelu, niin se antaa myöskin semmoisen hyvän keskusteluyhteyden sille tulevaisuuden suunnittelun käynnistämiselle. Sitten oppilaan osallisuus, huoltajaosallisuus, äärimmäisen tärkeitä juttuja.
ja on huomioitu myös tässä toimintakykyarvio.fi-palvelussa. Tosiaan saadaan kodin ääni myös kuuluviin ja oppilaan ääni kuuluviin. Toimintakyky on kuitenkin sitten se oppilaan oma asia. Tässä on ehkä taustalla osittain sellainen havainto tai sellainen huoli, että kun oppilaan ympärillä on useita osaavia ammattilaisia, joilla on paljon tosiasiallista tietoa siitä oppilaan toimintakyvystä, niin voi olla, että näissä keskusteluissa niin huoltaja tai oppilaan oma ääni jää joskus vähän alakynteen, niin tavallaan sen oman toimintakyvyn kuvaamisen kautta se oppilaan oma ääni vahvistuu ja sitten toisaalta hän myöskin ymmärtää paremmin se, että minkälaisista asioista tässä keskustellaan, kun hän on itse osallistunut siihen kokonaisuudestaan siihen kuvaamiseen. Ja sitten se moniäänisyys. Jokaiselle oppilaalle tulee totta kai erilainen toimintakyvyn kuvaus, mutta voi olla myös, että jokaisella oppilaalla on ihan sitten eri ammattilaisetkin vastaamassa siihen toimintakyvyn arvioon. Eli ihan tilanteesta ja siitä ympäristöstä riippuen, että ketkä tämän oppilaan toimintakyvyn parhaiten tuntee, niin voi tulla mukaan sitten siihen toimintakyvyn kuvaamiseen. Tässä vaiheessa voitaisiin katsoa sitten sitä palvelua ihan niin kuin ehkä vähän teknisemmästäkin näkökulmasta ja ehkä semmoinen pikakelaus, että miten semmoinen toimintakykyarvio luodaan, mistä semmoinen tehdään ja sitten, että miten sitä hyödynnetään sitten. Ja laittakaa tosiaan kysymyksiä sitä mukaan, kun tulee, niin yritetään niihin kerätä sitten tuossa lopussa vielä vastaamaan. Eli toimintakykyarvio.fi-sivustolle mennään ja täällä on yleistietoa siitä, että miten se toimintakyvyn kuvaus liittyy oppimisen tukeen ja myös oppilaanohjaukseen. Ja sitten täältä löytyy käyttöohjeet, sitten tämmöinen suostumuslomake PDF-muotoisena toimintakyvyn arviointiin. Se on tietysti syytä aina alle 18-vuotiaan oppilaan toimintakykyä kuvatessa, niin sitten se allekirjoitus huoltajilta saada. Ja osallisuuden näkökulmasta myös on hyvä, että se oppilas itse sitten allekirjoittaa siihen ja tavallaan sitoutuu myös itse tähän arvioon tulevan mukaan. Sitten sieltä löytyy vähän käyttöehtoja ja tietosuoja-asioita ja yhteystietoja. Siellä on meidän yhteystiedot ja voitte olla yhteydessä tämän nettivahvelän jälkeen tästä asiasta ehdottomasti. Ja täältä luodaan sitten tunnus ja siihen tarvii vain sähköpostiosoitteen. Se ei ole sen kummoisemmin. Sitten kun tunnus on luotu, niin päästään kirjautumaan. Ja täältä näyttää sitten tämä toimintakykyarvio.fi, kun sinne on kirjauduttu. Eli siellä näköjään kysymyksiä tulee, koitetaan kohta vastata niihin. Täällä näkyy nämä lähetetyt toimintakykyarviot. Ja sitten täällä on tämmöinen painike, mistä luodaan uusi toimintakykyarvio. Ja tuolta klikataan uusi toimintakykyarvio. Ja uutena ominaisuutena tässä on tämmöinen, että päästään valitsemaan oppilaan iän ja toimintakyvyn perusteella sitten se semmoinen kysymyspaketti. Eli onko esi- ja alkuopetuksen oppilas vai 3.–6. oppilas esimerkiksi tai yläkoulujen lisäopetuksen oppilas. Ja otetaanpa tästä nyt yläkoulujen lisäopetus. Patteristo, valitaan se ja klikataan seuraavaan. Sitten tänne luodaan tämmöinen tunniste oppilaalle. Se on semmoinen tunniste, mikä ei saa olla nimi tai henkilötieto, vaan se voi olla ihan vaikka keksitty tunniste, vaikka TA12. Ja tänne kirjoitetaan kuvaus. Ja tämä on semmoinen kuvaus, mikä näkyy siinä kyselylomakkeen alussa ja sitten siinä sähköpostissa, mistä päästään sitten vastaamaan tähän. Eli siihen kuvaus
Sitten valitaan ne tämän oppilaan kannalta merkitykselliset toimintakyvyn osa-alueet. Täällä on suositeltuina osa-alueena hyvinvointi, minä ja muut ja oppiminen ja opiskelutaidot. Ja sitten voi vielä tämmöisiä valinnaisia täydentäviä osioita valita. Esimerkiksi jos ajatellaan, että toimintakyky kuvataan oppilaanohjauksen tueksi, niin voidaan ottaa täältä tämä tulevaisuuspaketti. Siitä näkee sitä, että siinä voi painaa se näytekysymykset, niin voi etukäteen tarkastella, että onko nämä sellaisia asioita, joita tämän kyseisen oppilaan kohdalla on hyvä selvittää. Sieltä voi tavallaan sen pohjalta sitten määritellä sen kyselyn laajuuden. Sitten jatketaan. Ja tänne kirjoitetaan sitten oppilaan sähköpostiosoite, huoltajan sähköpostiosoite, opettajan sähköpostiosoite ja kuka tahansa tässä oppilaan toimintakyvyn kuvaamisessa on mukana, niin heidän sähköpostiosoitteet sitten. Ja loppuun kirjoitetaan vielä saativiesti ja sitten lähetetään. Ja vastaaminen tapahtuu sähköpostista tulleen linkin kautta. Ja se on melkoisen helppo homma. Otamme tässä välissä, oliko se kysymys tuohon? Elikkä Terja Kaakkorinniemi oli meillä ICF-asiantuntijana. Terja on meillä ohjaava kuntouttaja täällä meidän talossa ja toimii myöskin ICF:n koulutuksissa asiantuntijana. Kyllä. Ja tosiaan sitten kun äsken luotiin se toimintakykyarvio ja sitten kun ollaan saatu siihen vastauksia, niin me nähdään täällä lähetetyt toimintakykyarvioita osiossa tämä. Ja otetaanpa tuosta tuommoinen esimerkkikeissi. Katsotaan, että minkälaisia näkymiä siitä oppilaan toimintakyvystä tämä palvelu tarjoaa. Täältä pystyy yhdeltä tiedonvälineeltä katsomaan, että onko kaikki vastannut ja myös näkee ne osa-alueet, että mitkä silloin alussa on valittu. Ja tämmöisiä näkymiä siellä sitten. Klikataanko ensin, että miltä kysymykset näyttää? Joo, voidaan katsoa, että on tässä nyt, mikä oppilaalla kysytään aina eka, että vastaako yksin vai aikuisen kanssa. Ja nyt oppilas vastaa yksin. Meillä on kolmenlaisia kysymyksiä, avoimia kysymyksiä, esimerkiksi vahvuuteni, johon voi listata. Sitten löytyy tämmöisellä 0-4 asteikolla, mikä on ICF:stä myös tuttu. Eli jos laitetaan 0, niin tässä asiassa suoriutuu oppilas täysin itsenäisesti. Ja tämä 4 on sitten, että ei kykene tähän edes avun kanssa. Tässä tämä asteikko ikään kuin kuvaa sitä tuen tarvetta tässä kyseisessä asiassa. Ja tuolla kulmasta näkyy tuo järjestely ja suunnittelu, eli siellä tavallaan näkyy se ICF. Me ollaan vähän tätä sanallistettu niin, että ei ole käytetty ihan suoraan näitä ICF:n käsitteitä, vaan ollaan viety se sinne käytäntöön, että miten esimerkiksi tämä kyky suunnitella mielessä jokin monivaiheinen toiminta tai tekeminen näkyy sen oppilaan arjesta. Ja tästä esimerkiksi se on esimerkiksi se, että miten oppilas suoriutuu jonkun tehtävän tekemisestä, että suoriutuuko itsenäisesti vai tarvitseeko paljon tukea tai ei kykene kenties ollenkaan. Ja täällä on kuvalliset linkit on sitten Papunetilta saatu lupa käyttää näitä, että ymmärtämisen tueksi on kuvata. Ja sitten yksi kysymystyyppi täällä on vielä sellaiset kysymykset, missä vastataan kyllä ja ei. Katsotaanpa, tulisiko niitä. No niitä ei tässä nyt tullut, mutta kaikissa kysymyksissä on mahdollista vastata, että en osaa tai halua vastata. Ja se on semmoisessa tilanteessa, jossa ei tosiaan sitten sitä pysty arvioimaan sitä oppilaan toimintakykyä. Ja
nyt meidän on pakko mennä jo tästä eteenpäin ja katsotaan vielä niitä, minkälaisia näkymiä sieltä tulee. Nyt sitten tässä kohtaa oletetaan, että kaikki kutsun saaneet ovat vastanneet, tai me myös nähdään tuolta, pystytään tiedot välillä katsomaan, että ketkä ovat vastanneet tähän kuvaukseen, ja tämä työkalu sitten kokoaa ne näkemykset yhteen. Ja tässä ensimmäisenä on tämmöinen vahvuuskatsaus, eli tänne on haluttu nostaa niin 5 toimintakyvyn vahvuutta, eli näissä numeerisissa kysymyksissä, missä se tuen tarve on vähäisin, niin silloin ajatellaan, että se on toimintakyvyn vahvuus, kun siitä suoriutetaan itsenäisesti. Seuraava välilehti on tämmöinen vahvuudet ja haasteet, ja siellä ylhäällä näkyy sitten tuo meidän arviointiasteikko. Eli suoriutuu itsenäisesti on vihreä ja ei kykene tähän, on se toinen äärilaita siellä 4. Ja siellä on niiden aihealueittain sitten vahvuudet ja haasteet listattu. Ja vahvuuden raja on tuosta se 1,5, eli jos tarvitsee kohtalaisen paljon tukea jossakin asiassa, keskiarvo on tuolla esimerkkinä 2, niin ei osaa oikein arvioida omaa työskentelyä tai työn tuloksia realistisesti, niin ajatellaan, että siinä tarvitaan sitten aikuisen tukea ja ohjausta. Kaikissa näissä näkymissä, lähes kaikissa pystytään sitten viemään tuonne koosteeseen asioita. Eli vaikka tämmöinen asia, josta olisi merkityksellinen vahvuus, kun oppilaan kohdalla, klikataan sitä, valitaan täältä, mihin osa-alueeseen se koosteessa se viedään. Ja näin. Ja koosteet on täällä, mutta käydään vielä tässä läpi nämä loputkin nopeasti. Eli toimintakyky 0-4. Tässä näkymässä näkyy ne vastaukset, tai niiden vastausten keskiarvot, mihin on vastattu sille 0-4 asteikolla. Ja toimintakyky K/E, niin tässä näkyy sitten ne kyllä, ei ja lisäksi avoimet kysymykset. Sitten täällä on ristiriidat näkymä, mihin tulee, jos niissä vastauksissa on selkeä ero. Esimerkiksi oppilas on vastannut johonkin kyllä ja huoltaja ei. Niin se on aika hyvä asia tuoda sitten ehkä keskusteluun mahdollisesti. Tämäkin voi vielä klikkaamalla tänne erilaisiin näkemyksiin koosteeseen. Sitten me pystytään tarkastelemaan näiden vastaajien arvioita erikseen, mitä oppilas on tai vaikka huoltaja vastannut. Ja lopuksi on sitten tämä kooste, mitä me ollaan työstetty tässä eri näkymistä. Eli tämä tuo sille helpolla tavalla se yhteisen näkemyksen ja tehokkaalla tavalla yhteisen näkemyksestä toimintakyvystä esiin. Tänne voi koota sitten ne kaikki merkityksellisimmät asiat siitä toimintakyvystä. Ja tämä asiakirja, esimerkiksi tämä KOOS-työkalu, niin tämä voi sitten laittaa vaikka sinne vastaanottavaan koulutuksen järjestäjälle tiedoksi, kun ollaan siirtymässä toiselle asteelle, että minkälaisten asioiden parissa ollaan peruskoulussa oltu tekemisissä. Ja oppilas saa, täällä on kysymys, että onko oppilaalla omat tunnukset vastata kysymyksiin, tuleeko yhdelle sivulle näkyviin jokaisen vastaukset. Eli oppilas saa myöskin sen sähköpostin kautta sen linkin. Ja sen linkin voi vaikka aukaista sitten opettajankin sähköpostista esimerkiksi välillä tai puhelimella, jos omaa sähköpostia ei ole. Ja sitä klikkaamalla sitten tulee se oma oppilaankin kysymysluettelo siihen esille. Ja tuleeko yhdelle sivulle näkyviin jokaisen vastaukset? Miten ihan ne hippaat? Vastasitko tähän Petran kysymykseen jo? Ei tästä. Joo, eli tuleeko yhdelle sivulle? No siinä on tosiaan erilaisia näkymiä ja joissakin näkymissä on keskiarvo niistä vastauksista ja joissakin näkymissä sitten esimerkiksi siinä arvioit vastaajittain näkymissä, niin siinä näkyy sitten yksittäiset. Mm-hmm. Joo, tuolla ylempänäkin oli. Joo, siellä oli. No niin. Eli miten laajat kysymykset yhdessä osa-alueesta on? Suunnilleen montako kysymystä? No, kysymysten määrä vaihtelee siinä osa-alueittain. Eli siinä on, taitaa olla vähin on se, että on 8 kysymystä ja
parikymmentä taitaa olla laajimmillaan, eli vähän riippuu aina siitä osa-alueesta, että paljonko siellä on kysymyksiä, ne pystyy siitä sitten kaikki kattamaan läpi. Ja joo, itsellä pitää olla ylhäällä, että eli tavallaan teet sen oman semmoisen listauksen sillä, että miten sä koodaat sen oman kyselyn, että tietoturvasyistä ei ole haluttu, että siellä on nimiä, niin silloin jokainen toimeenpanija sitten käyttää sitä omaa luokittelutapaansa. Kyllä, ehdottomasti koko ikäluokalle, että juuri sinne on tullut esikoulusta lähtien patteristot, ja ei tarvitse olla tehostetussa tai erityisessä tuessa oppilas, että ihan oma harkinnan mukaan ja voi käyttää kyllä sitä. Voi olla hyödyksi kyllä esimerkiksi tehostetun tuen oppilaalle tehdä tämä toimintakyvyn kuvaus, ja moni onkin sanonut, että varsinkin silloin kun vähän mietitään, että mikä se on se tuen tarve, mikä se on se tuen porras, jolla oppilaan olisi hyvä olla, niin tästä voi saada sitten apuja tavallaan senkin määrittelyyn, että missä kohtaa oppilaan kohdalla liikutaan. Ja keretään vielä lyhyesti tästä. Sen nopeasti sanon, että valtteri.fi kautta nettikahvila sivustolle tulee myös tämä materiaali. Ja täällä materiaalissa löytyy sitten myös vaiheittaiset ruudunkaappaukset tuohon, eli tavallaan ohjeet sitten siihen toimintakykyarvion luomiseen. Ja, jos Anna-Kaisa vielä kertoo tästä hyödyntämisestä hetken, niin... Joo, eli me tästä nyt ollaan osittain jo tästä puhuttukin ja kello käy kauheita vauhtia, mutta tässä Susanna Pareni kysyikin, että tarjolla on siis apua pedagogisten asiakirjojen kirjoittamiseen. Ja me ollaan nyt sitä täällä esimerkiksi testailtu, niin me saadaan pedagogisiin asiakirjoihin aika paljon tietoa siitä oppilaan toimintakyvystä ja voidaan niitä tavoitteita esimerkiksi sinne sitten hyvin siihen omaan toimintakykyyn perustuen kirjata. Ja se tuo oppilaan vahvuudet esiin ja ne tuo myöskin ne vahvuudet siihen keskusteluun esiin. Eli tavallaan myöskin se, että monesti siinä tuen suunnittelussa niin on pakko keskustella niistä toimintarajoitteista, mutta että myöskin sitten ne vahvuudet tulee siinä näkyviin, mikä helpottaa ehkä sitä psyykkistäkin puolta siinä keskustelussa. Mutta arjen tukitoimien suunnittelussa nähdään sitten tavallaan, että missä esimerkiksi avustaja, minkälaisissa asioissa, milloin tarvitaan, onko se vapaa-ajalla, minkälaisissa tilanteissa. Ja sitten kuntoutussuunnitelman tukena ollaan myöskin täällä sitä hyödynnetty toimintakykyä. Joo, ja sitten opintopolun suunnitteluun, niin että tavallaan pystytään myöskin nostamaan keskusteluun niitä toimintarajoitteita toisaalta jossakin tietyissä alavalinnoissa tai terveydentila-vaatimuksissa tai muissa asioissa, mutta myöskin sitten tavallaan positiivisen kautta, eli myöskin niitä vahvuuksien kautta voidaan sitä opintopolkua suunnata sellaisille alueille, missä sitten ne vahvuudet tulee käyttöön ja omat kiinnostuksen kohteet esille. Ja tiedonsiirron käytänteistä se tosiaan on hyvä asiakirja, se koosteasiakirja sinne toiselle asteelle tai toiseen oppilaitokseen siirtyessä. Mutta nyt ollaan ylitetty aikaa. Joo, meillä oli liikaa asiaa selvästi tässä. Niin. Mutta onko kysymyksiä? Saapi olla yhteydessä tähän asiaan liittyen. Milloin vaan, sieltä löytyy meille lisätietoja. Tosiaan siellä on Erja Kaakkorinniemen yhteystiedot, joku kysyy sitä ICF-asiantuntijaa, siellä on myöskin sitten Erjan tiedot. Kyllä. Ja ei muuta kuin kiitos teille vaan osallistumisesta. Ja testailemaan. Kyllä, ehdottomasti olkaa yhteyksissä, jos tulee jotakin kysymyksiä vielä.